Moikka! Moi Tässä Jonsku GP pelaa Geoa. Joo, ja täällä on Pateko GP, on kattoo vaan kännykkää. Mikä työ on mukana? Mä oon Pateko GP. Laitetaan mikä pyörimään. Mulla on 25 tilaajaa. Kiva. Mitä nyt tapahtuu? Toi niin, älä ovan täällä. Noniin. Nyt pelataanko ekaksi Glutterfunkia? Mitä? Eiks tässä oo ääni? Joo, kiva. Jeesu. Kiva. Nyt tapahtuu joku. Venatkaa. Ei mitään. Tapahtuu joku ikkasu. Ei mitään tapahtunut, mitä selittää. No niin, nyt tapahtuu vähän ongelmia. Odottakaa hetki. Teknisiä ongelmia. No niin, nyt pelataan taas Geo. Se ei onnistunut. Pelataan Geometry Dashboardia. Haluatteko, että minä läpäisen kaikki? Hihen. Tässä minä olen läpäiset ja... Kato. Niin mä oon tekee myös videon. Otat deskikant. What the? El. Mä oon tekee video. No niin. Nyt me ollaan. Moi vaan kaikille. Meikäläinen on Pateko GP. Mä teen uutta videoa. Jonsku GPK. Mitäs sä pelaat oikein? Minä pelaan Geo. Mikä se sellainen peli on? Hyvä peli. No kerro. Kannattaa lataa. Siinä pompitaan ihan geometrikellisesti, että Joo, se on mulla on keksitty. ihan sama. Mulla on blokki, toikin kuvaa nyt. Vai kuvaatko? Kuvaan. Mulla toi juttu tulee... Nyt pelataan Slinkskonkia. Niinku yötä. Kello on noin... Katon. Kello on 9 suurin piirtein. Kello on 9 nyt Paljon ja kello? pelaan Onks paljon kello? Se on, 21.09. se on niinku 9 minuuttia yli 9. Slinkonkin mä aloitin tää just, että Joo, toi pelasi niinku niin toi vaihtele kukaan pelaa. En mä jaksa tehdä mitään. Miksi mä en tee mitään? Mä oon tyhmä. tai siis noin. Noin. Voi vitsi. Toi joku blogi, en tiedä mikä tää Etkö? on. Voit sä lähteä mikä mun sängyn? Joo, venaa. Ei tarvitse potkia. Älä mitään. Joo, niin mä lähenkin. Jos sä et potki. Hyvä. Kyllä sä nyt tulet kohtaan. No! Mä pätkäsen videon nopeasti. Vähäksi aikaa muuta. Pätkäsen... Nyt tuli joku vammainen mainos. Idiootti! Mainos! Mene pois! Saamare mainos! Sä vaan raivoit mainoksella. Tyhmä mainos! Nyt riitti! Sä oot kaikenlaista kivaa. Yes! Noniin, nyt. Kato, uusi video. Noniin, Ei Jonttu. nyt se mennään taas. Ei Jonttu. Uusi videoaihe. Kato. Ai mitä mä oon paras videon aihe. Toi mikä nyt onkaan mainoksisten kattelu. Joo nyt mä oon... What the? Mainoksen kattelu. Mitä sä teet? What the hacking? Luen siis laturissa, jos ette huomaa. Kello on 9 siis. Mitä mä oikein tehdään? Sitä mitä et. Onko mä laitan mun lippikseen?